Morjesta. Ei tulitte paikalle, niin onpa kiva. Tulitte kattoon, kun minä huolan tätä Polariksen mönkkäriä. Siihen piti tehdä vaikka vähän minkä näköistä huolta. Tuossa päällä mulla onkin nuo ohjeet, että mitä kaikkea siinä oli, mutta minä pakotan kertoa ilman niitä ohjeita. Katsotaan, että muistanko minä ihan kaikki. Niin ensimmäinen oli tämä ilman suodatin. Se löytyy tältä penkin alta. Kun penki ottaa irti, niin siellähän se on sitten piilossa ja tuon näköinen kampehan se siellä on. Sen minä oikeastaan puhistelin vaan tuolla kompurilla. Tällä on nyt niin vähän ajettu, niin ei ihan aina kehtaa kaikkia uusi. Että maksaa yllättävän paljon, kun on öljytkin jo pelkästään se 150 makso, niin äkkiä niin vaan rahaa menee. Joo, mutta jatketta. Sitten tuolla on tulppa, tuon johon perässä, tuo musta johto, niin sen tulupan vaihtelin tuossa uuden. Sen jälkeen mentiin näihin öljyvaihtohommiin. Täällä lukee semmonen, että luettapas ihan täältä. Ensimmäinen, mikä vaihettiin, niin on etupyörien vetoyksikkö, eli etuvaihdelaatikon öljy. Sinne panttiin 275 millilitraa öljyä. Ja katso sivu 92. Mutta minäpä kerron. Eli tässä on se poistoroppu tuosta noin. Tuo auki ja sen jälkeen öljyt pihalle sieltä. Sen jälkeen uudet öljyt laitetaan tämän kopan alta. Tuolla on 4 ruuvia, mitkä otetaan pois. Ja sitten on sinne pantu semmoinen hieno putki, mistä voi täyttää. Se putki on pitänyt oikeastaan laittaa sen takia, että kun tässä on tämä sähkövinssi. Normaalistihan tässä olisi hyvät tilat, millä pystyisi tekemään tätä huoltoa ja siltä täyttelemään. Mutta kun tässä mallissa ei pysty, kun sinne ei vaan yksinkertaisesti käet sovi sisään. Joten sitten käytettiin sitä putkea. Mutta seuraavana oli sitten tämä moottoriöljy ja sinne meni noin 2 litraa öljyä. Moottoriöljy roppu, millä se saatiin pois, niin löytyy mistä se löytyikkä? Tuosta noin. Sillä saatiin moottoriöljy tuosta pikku ropuista pois. Ja sen jälkeen sitten laitettiin uudet sinne sisälle ja tässähän se on sitten tämä tarkastustikku. Minä laittelin tästä tikun aukosta sisälle, niin siitä meni ihan hyvästi. Ei ollut mitään senkään puolesta ongelmatta. Ja sitten vielä oli yksi tappaus, mitä me tehtiin. Niin se oli. Etupyörien vetoyksikkö. Ei kun se meni, sori. Moottoriöljy oli tuolla, vaihteistoöljy, se oli se seuraava. Sinne meni 948 millilitraa. Ensinnäkin vaihteistoöljyn täyttö ja tarkastus on tuolla noin tuohon. Sieltähän pitää pikkusen sitä öljyä valua, että siellä on oikein määrä. Ja poisotto on täällä hyvässä jemmassa. Tuolla noin. Tuosta sai ne öljyt pois. Ei ollut mikään hirveä hankala homma sekkä. Ja kaiken kaikkiaan tuon verran sieltä tuli kaiken maailman öljyä. Ja onhan ne kerinyt ajan kanssa tummua. Mutta semmonen huolto tuli tehtyä nyt tää mönkkäri. Sitten pitäisi vielä no rasvanipaa tehtiä. Elikkä minun käsityksen mukaan tuossa on missä ei tää kameraa näkyy, niin tuolla on yksi. Mutta pikkusen pitäisi saada liikuteltua tätä mönkiä, että sen pystyy rasvaamaan. Ja sitten onko täällä vielä jossakin muualla akseleissa? En ole nyt niistä ihan sata varma. No tuoltahan löytyy kans. Tuolla on yksi rasvanippa. Sitten tuolla on toinen rasvanippa. Ja onko vielä jossakin muualla? Eipä taida olla. Tää kalalla tuossa nyt nämä rasvanipat on. Ja onko eissä varmaan kanssa. Voisi kuvitella, että tänne olisi jonnekin laitettu. Kyllä nämä on kartani akselissa voisi olla.
Esimerkiksi tässähän voisi kuvitella, että jossain olisi rasvanipa paikka, mutta ei siinä ole. Onko nämä jotakin niinku semmosia voijeltuja, että niitä ei tarvi enää sitten muuten rasvailla. Ne on semmoista. Jes. Mutta tämmönen huolta tällä kertaa. Kertokkihan kommentteihin, että onko kaikki mahdollinen tehty, vai vieläkö sitä pitäisi ottaa enempi tämmösiin touhuta. Riittääkö tämä semmoseksi niinku vuosihuoloksi, jos tämä joka kesä tekee? Mutta nyt pitäisi ruveta minun rasvailemaan nuo nipaat. Ja sitten sitä pitäisi vähän pyörättää ja kokkella, että vieläkö se pelittää. Ja sitten pitäisi koittaa nollata tämä mittari. Siinäpä se sitten onkin temppu, että miten se taas tapahtuu, kun ei ole pitkään aikaan tehty. Mutta hyvät ohjeethan tässä on, niin ei tämä vaikea ole itsekään oikeasti tehdä. Kun vaan hommaan on laadukkaat ja hyvät öljyt. Ja öljynähän minä suosin näitä alkuperäisiä. Siinä se on kuitenkin niin vähän sitä hintaeroa, että ei kannata ruveta oikeasti ostamaan niitä halapisöljyä. Se on loppuunsa pieni säästö. Ja jos sillä vielä ajelee sen jälkeen vähän pitempään. Tahto ne halapisöljyt olla vähän, että niistä ei tiedä aina mitä tulloo. Tuohon me on vaihdettu tuo akku vähän korkeammalle, kun se oli siellä aikaisemmin. Niin missä se muuten oli? Se oli täällä jossain. Tuollahan sillä on oma paikkansa. Se on niin hitoa huonossa paikassa ollut, että eihän se siellä toiminut alakku. Se oli aina jäässä ja kaikkea mahdollista. Niin tuossa sillä on hyvä tila. Eihän me muuta virityksiä tää nyt niin hirveänä ole tehty. Mutta ei siinä mitään. Varmaan ukon pitää ruveta nuo rasvaamaan nuo nipaat ja päässee sitten vähän pyöräyttämään ja katsoa, että vieläkö se toimiikin sen jälkeen. Vähän se vaan aina on näissä hommissa semmoista, että kun kaikki on hukas, mitään ei taho löytyy. Mutta täältä se löytyy tämä seuraava työkalu, millä minä rupean nyt rasvailemaan. Mutta eiköhän tämä video ollut tässä ja kertokkehan, jos teitä kiinnostaa nyt tämmöset mönki- ja rassausvideot enempi tai yleensä rassausvideot, niin koetetaan niitä tehdä. Mutta ei muuta kuin moro moro, nähdään taas!